Työskentelet kovasti, maksat laskut, yrität säästää, mutta rahat eivät koskaan näytä moninkertaistuvan. Ehkä ongelma ei ole se, mikä puuttuu, vaan se, mitä teet rahoillasi joka kuukausi, huomaamattasi sitä. Ja tässä on totuus, jota kukaan ei ole kertonut sinulle. Et koskaan rikastu, jos jatkat tässä näkymättömässä kierrossa. Warren Buffett, yksi historian suurimmista sijoittajista, sanoo, että ensimmäinen askel taloudelliseen vapauteen ei ole ansaita enemmän, mutta lakkaa tekemästä samoja hiljaisia virheitä, jotka tyhjentävät rikkautesi. Tästä videosta saat selville, mikä sabotoi taloudellista kasvuasi, vaikka uskoisit tekeväsi kaiken oikein. Puhutaanpa taloudellisista ansoista, rikkaasta ajattelutavasta, näkymättömistä vuodoista ja tavoista, jotka estävät sinua sijoittamasta viisaasti. Kaikki perustuu Warren Buffettin filosofiaan. Hänestä tuli miljardööri ottamatta tarpeettomia riskejä. Ja pahin osa, saatat tehdä juuri niin, juuri nyt. Luulet olevasi oikeilla jäljillä. Tänään ymmärrät, kuinka näiden tapojen rikkominen voi vihdoin saada rahasi moninkertaistumaan vaivattomasti ja selkeästi. Jos etsit taloudellista vapautta, varallisuuden rakentamista, sijoittamista vähällä ja ymmärrät, kuinka älykäs raha toimii, pysy kanssani loppuun asti. Oletko koskaan pysähtynyt miettimään, kuinka monta taloudellista päätöstä teet automaattiohjauksella? Monet ihmiset elävät näennäisen mukavan kaavan mukaan, mutta käytännössä se on hiljaista pysähtyneisyyttä. Heräät, työskentelet, saat palkan ja kaikki katoaa. Ymmärtämättäsi siirryt reaktiotilaan. Maksat mitä voit, huolehdit tarvitsemastasi ja toivot vain, että kuun lopussa jää jotain yli. Mutta spoilerivaroitus ei koskaan ole. Tämä ei ole huonoa onnea, se on todellisen taloudellisen valvonnan puutetta. Eniten ihmisten taloudellista vapautta ei haittaa rahan puute, vaan tapa olla katsomatta sitä tietoisesti. Se kuluttaa reflekseihin, käyttäytyy ikään kuin palkkasi olisi ohimenevä vierailija, joka tulee ja menee jäljettömiin, mutta hyvin käsiteltynä rahasta tulee siemen, ja siemen kukkii vain tarkoituksella. Warren Buffett rakensi omaisuutensa ajattelemalla pitkäjänteisesti joka päivä, vaikka hänellä oli vähän. Autopilotilla elävät sammuttavat jatkuvasti tulipaloja. Ei ole suunnitelmaa, ei tavoitetta, saati strategiaa. Se on kiire, joka kuluttaa energiaa, mutta ei koskaan tuota edistystä. Samaan aikaan ne, jotka ymmärtävät talouskasvatuksen voiman, irtautuvat hitaudesta ja alkavat luoda rakennetta. Heidän ei tarvitse ansaita paljon. Heidän täytyy ajatella kuin joku, joka moninkertaistaa jokaisen pennin, vaikka he aloittaisivatkin pienestä. Siellä on voimakas lause, hiljainen rikkaus tulee jatkuvasta taloudellisesta tietoisuudesta, ja tämä todistaa itsensä ajan myötä. Ne, joista tulee todella varakkaita, kehuvat sitä harvoin. He tarkkailevat. Kassavirran analysointi, näkymättömien kulujen eliminointi. Luoda henkistä tilaa parempien taloudellisten päätösten tekemiseen. Ne, jotka jättävät tämän huomiotta, ovat loukussa ikuiseen turhautumisen kierteeseen. Joten kysymys ei ole paljonko tienaat, mutta kuinka paljon ansaitsemasi on edelleen sinun hallinnassasi. Koska jos rahasi katoavat joka kuukausi, etkä edes tiedä miten, sinulla ei ole tulo-ongelmia, sinulla on käsitysongelma. Ja vaarallisinta on, että mitä kauemmin elät tässä syklissä, sitä normaalimmalta se näyttää. Ja jos tämä jo avaa silmäsi, odota vain kunnes huomaat toisen, vielä hienovaraisemman käytöksen, joka sabotoi taloudellista vapauttasi huomaamattasi sitä. Kuinka monta kertaa olet palkinnut itsesi ostoksella raskaan päivän jälkeen? Voi, minä ansaitsen sen. Tämä lause näyttää vaarattomalta, mutta se voi olla yksi suurimmista myrkkyistä talouselämässäsi. Emotionaalinen kuluttaminen on hiljaista ansaa, joka muuttaa rahat väliaikaiseksi anestesiaksi. Ongelmana on, että helpotus kestää minuutteja, mutta budjettisi taakka voi kestää koko kuukauden.
Tämä on sellainen kierre, joka työntää sinut yhä kauemmaksi taloudellisesta vapaudesta, vaikka se näyttää vaarattomalta. Warren Buffett ei koskaan tarvinnut luksusta tunteakseen olonsa hyväksi. Vaikka hän on miljardööri, hän on asunut samassa talossa vuodesta 1950. Tämä ei ole pakkotaloutta, se on tunneälyä, jota sovelletaan rahoitukseen. Hän ymmärsi varhain, että rahan pitäisi palvella tarkoitusta, ei tunnetarvetta. Vaikka monet ihmiset ostavat tyhjiön lievittämiseksi, hän sijoittaa rakentaakseen vankan perustan, joka luo pitkän aikavälin rauhaa. Ja rauha, toisin kuin nautinto, ei vanhene 5 minuutissa. Suurin virhe ei ole se, mitä ostat, vaan miksi. Jos ostaminen on pako, se tuo sinut aina takaisin samaan paikkaan, turhautumista. Jäät loukkuun kulutuksen kierteeseen yrittäessäsi tukkia tunneaukkoja osamaksuilla ja arvaa mitä. Lasku saapuu korkoineen. Siksi tietoinen kulutus on niin tärkeää, se ohjaa sinua. Se erottaa ne, jotka kuluttavat impulsiivisesti, niistä, jotka kuluttavat tarkoituksellisesti. Haluatko yksinkertaisen harjoituksen? Ennen kuin ostat mitään, kysy itseltäsi, ratkaiseeko tämä todellisen ongelman vai yrittääkö se täyttää tunnereijän? Tämä rehellisesti esitetty kysymys voi säästää satoja tai jopa tuhansia dollareita vuodessa. Ja vielä enemmän, se voi yhdistää sinut yhteen talouskasvatuksen tehokkaimmista taidoista, selkeydestä. Se, että tiedät tarkalleen, miksi käytät rahaa, muuttaa täysin rahan virtauksen elämässäsi. Ja tässä on totuus, jonka monet ihmiset jättävät huomiotta. Tunne raha ei kerro, se pakenee, se katoaa. Ja mitä enemmän yrität käyttää rahaa käsitelläksesi tunteitasi, sitä hauraammaksi talouselämäsi tulee. Haluatko nähdä, kuinka tämä liittyy vieläkin petollisempaan virheeseen? Pysy minussa, sillä seuraava asenne näyttää vaarattomalta, mutta se sabotoi hiljaa jopa niitä, jotka luulevat olevansa jo oikealla tiellä. Jos tämä koskettaa sinua toistaiseksi, tilaa kanava. Tällaista sisältöä on paljon enemmän, mikä auttaa sinua kääntämään rahapelisi toisinpäin. Ongelma elämässä, kuten olet jo voittanut, on, että suurimman osan ajasta se tarkoittaa kuluttamista ikään kuin olisit jo saavuttanut taloudellisen vapauden, kun todellisuudessa olet hukkumassa velkaan. Monet ihmiset, jotka eivät ole edes päässeet perusasioista pidemmälle, esittelevät jo uusia autoja, huippuluokan matkapuhelimia, kalliita vaatteita, kaikki tietysti erissä. Se on kuin juhlisi maratonia ensimmäisen kilometrin jälkeen. Tämä käyttäytyminen paljastaa lyhyen aikavälin ajattelutavan, joka sekoittaa ulkonäön todellisiin tuloksiin. Samaan aikaan ne, joilla on todella varakas ajattelutapa, toimivat melkein päinvastoin. Warren Buffett, yksi maailman rikkaimmista miehistä, on asunut samassa talossa vuodesta 1958. Hän ymmärtää, että todellinen rikkaus on turvallisuutta, ei ylpeyttä. Vaikka monet ovat huolissaan ulkonäöstä, todella varakkaat keskittyvät kasvuun, rauhallisesti, strategiaan ja kurinalaisuuteen. Ja juuri se tuo sinut lähemmäksi taloudellista vapautta. Monet ihmiset uskovat edelleen, että rikkaan näköinen on merkki menestyksestä. Mutta todellisen menestyksen ei tarvitse todistaa kenellekään mitään. Kun kulutat tehdäksesi vaikutuksen, menetät kassavirtasi hallinnan. Tämä rikkoo omaisuuden rakentamisen logiikkaa ja loukussa sinut velkojen ja velkojen kierteeseen. Taloudellinen vapaus ei sekoitu sosiaalisen validoinnin tarpeeseen. Jos sinusta tuntuu, että sinun on näytettävä tuloksia ennen kuin sinulla on niitä, jokin on vialla. Normin alapuolella eläminen, toisin kuin monet ihmiset ajattelevat, ei ole epäonnistumista. Se on älykkyyttä. Se on pitkän aikavälin strategia. Ne, jotka ymmärtävät tämän, mieluummin istuttavat hiljaisuudessa ja korjaavat sadon vakaasti, kun taas toiset ovat edelleen huolissaan julkaisemisesta sosiaalisessa mediassa. Jos haluat sijoittaa vähällä, moninkertaistaa rahasi ja rakentaa vakaata elämää, sinun on ensin lopetettava elämä kuin joku, joka on jo olemassa. Koska totuus on, et ole vielä saapunut.
Ja tässä on tärkeä muistutus. Taloudellisen vapauden peliä ei voiteta huutamalla, se voitetaan tasapainolla, hiljaisella omaisuudella, tietoisilla valinnoilla ja pitkäjänteisellä ajattelutavalla. Ja seuraavassa kohdassa ymmärrät, miksi rahan säästäminen on vasta ensimmäinen askel ja mihin monet pysähtyvät huomaamattaan. Monet ihmiset uskovat, että rahan säästäminen riittää takaamaan mukavan elämän tulevaisuudessa. Ja katso, säästäminen on tärkeää, mutta se ei ole kaukana tarpeeksi. Warren Buffett ei koskaan rakentanut omaisuuttaan pelkästään säästämällä. Käyttämättä jätetty raha menettää arvonsa ajan myötä. Jos luulet suojelevasi itseäsi vain siksi, että et käytä kaikkea, saatat vain istua sivussa ja katsoa, kuinka inflaatio kuluttaa hiljaa säästöjäsi. Rahan säästäminen on kuin kylvää siemeniä, mutta jättäisi sen lukittuna laatikkoon. Se on turhaa. Se ei kasva itsestään. Se tarvitsee maaperää, valoa ja vettä. Ja rahan kanssa se on sama logiikka. Sen on oltava liikkeessä, tuottaa tuloja, kerryttää korkokorkoa ja muuttua reaaliomaisuudeksi. Siellä sijoittaminen tulee mukaan. Pienestäkin aloittaessa tärkeää on johdonmukaisuus ja aika. Totuus on, että useimmat ihmiset eivät ole koskaan oppineet saamaan rahansa toimimaan heidän hyväkseen. He antavat mieluummin sen olla käyttämättömänä, pelkäävät sijoittaa, pelkäävät ottaa riskejä tai yksinkertaisesti siksi, että he eivät tiedä mitä tehdä. Mutta jos haluat moninkertaistaa omaisuutesi, sinun on astuttava mukavuusalueeltasi ja otettava seuraava askel. Nykyään on olemassa edullisia tapoja sijoittaa pienellä rahalla. Olipa kyse kiinteistörahastoista, osinkoa maksavista osakkeista tai jopa obligaatioista, joiden tuotto on parempi kuin säästötilit. Warren Buffett sanoi aina, riski johtuu siitä, ette tiedä mitä olet tekemässä. Toisin sanoen pelko ei ole sijoittamisessa. Todellinen pelko on pimeydessä pysyminen. Älykkään rahan oppiminen on ero niiden välillä, jotka säästävät säästääkseen, ja niiden välillä, jotka rakentavat vaurautta hiljaa. Ja arvoa tärkeämpää on tapa. 100% suurista sijoittajista aloitti pienestä, ero on siinä, että he aloittivat pienestä. Nyt, jos luulet jo tekeväsi oman osuutesi vain säästämällä joka kuukausi, ole varovainen. Tämä voi antaa sinulle väärän turvallisuuden tunteen. Ja seuraavassa kohdassa ymmärrät, miksi vain yhteen tulolähteeseen luottaminen on kuin köyteen kävelemistä, ja kuinka muuttaa sitä jopa rajallisella ajalla ja rahalla. Koko talouselämäsi yhteen tuloon luottaminen on kuin asuisi talossa, jossa on yksi ovi. Jos se lukittuu, olet loukussa. Suurin osa ihmisistä elää tällä tavalla, yksi palkka, 10 menoja. Ja kun tämä yksittäinen lähde epäonnistuu, epätoivo iskee. Silloin monet ymmärtävät liian myöhään, että todellinen vakaus vaatii vaihtoehtoja. Warren Buffett varoittaa, älä koskaan ole riippuvainen yhdestä tulolähteestä. Investoi luodaksesi toisen. Ylimääräinen tulonlähde ei tarkoita luopumista kaikesta ja ryhtymistä yrittäjäksi yhdessä yössä. Voit aloittaa jostain yksinkertaisesta, sivusta, vapaa-ajallasi. Se voi olla jo olemassa oleva taito, jälleenmyyntiliike, palvelu, digitaalinen sisältö. Tärkeintä ei ole koko vaan olemassaolo, koska jokainen uusi tulo on uusi tuulahdus, yksi askel vähemmän kohti täydellistä riippuvuutta kiinteästä palkasta. Kun monipuolistat tulojasi, alat saada takaisin jotain arvokasta, valinnan varaa. Et enää työskentele epätoivosta, vaan päättäväisyydestä. Ja pikkuhiljaa nämä lisätulot voivat kasvaa, tulla sijoitukseksi ja tuoda sinut lähemmäksi paljon kehuttua taloudellista vapautta. Se ei ole taikuutta, se on strategia. Ja se toimii, koska se vie sinut pois palojen torjuntatilasta ja vie sinut vaurauden rakentamiseen tilaan. Monet ihmiset uskovat, että sijoittaminen vaatii paljon rahaa. Mutta todellinen sijoittaminen alkaa siitä, mitä teet ajallasi ja tiedoillasi.
Internet on nykyään mahdollisuuksien kaivos, ja sinun täytyy vain kaivaa tarkoituksella. Kun ymmärrät, että vierittämäsi aika voi muuttua rahaksi, kaikki muuttuu. Vaihdat häiriötekijän suuntaan. Ja nyt kiinnitä huomiota. Seuraavassa kohdassa paljastamme hiljaisen konnan, joka tyhjentää tilisi huomaamattasi, ja se on luultavasti osa rutiiniasi tällä hetkellä. Jos et halua enää nähdä rahaa lipsuvan sormiesi läpi, älä liiku. Ehkäpä taloudellisen vapautesi suurin vihollinen eivät ole suuret kulut, vaan pienet. Sellaisia, joita et edes harkitse, kahvi täällä, tilaus siellä, toimitussovellus päivän päätteeksi. Yksin ne näyttävät vaarattomilta, mutta yhdessä ne muodostavat hiljaisen aukon. Warren Buffett sanoi kerran, suuret alukset eivät uppoa suurten reikien takia, vaan pienten vuotojen takia, joita on pitkään jätetty huomiotta. Ja pankkitilisi voi olla juuri sellainen. Kun halveksit $5, luo tavan aliarvioida sitä, mikä rakentaa varallisuutesi perustan, koska kuri syntyy pienistä asioista. Rikas ajattelutapa vahvistuu yksityiskohdissa. Ne, jotka sanovat, se on kaikki, päätyvät usein sanomaan saman asian 50-500 kanssa, ja yhtäkkiä he eivät tiedä, miksi heidän palkkansa haihtuu joka kuukausi. Tarkoituksena ei ole olla niukka, vaan tietoinen. Useimmat ihmiset eivät edes ymmärrä, mihin heidän rahansa menevät. Oletko koskaan lopettanut laskemasta yhteen pieniä kulujasi viime kuusta? Tee niin ja valmistaudu järkyttymään. Rahat, joita näytät puuttuvan, voivat olla juuri noissa, vain vähän. Totuus on, että huolimattomuus kasvaa vuokran mukana ja siksi jotkut ihmiset ansaitsevat enemmän, mutta jäävät jumissa. Näkymättömät kulut ovat kuin vuodot katossa. Vaikutuksen tuntee vasta, kun kaikki on jo kastunut. Ja pahin osa, ne eivät vain tyhjennä pankkitiliäsi, vaan myös motivaatiotasi. Koska teet ponnisteluja työtä, mutta jatkat liukastumista. Ja kaikki johtuen tottumuksista, joita voitaisiin mukauttaa hieman enemmän tietoisuutta ja tarkoitusta varten. Ja seuraavassa aiheessa ymmärrät, miksi oikean hetken odottaminen voi maksaa sinulle taloudellisen elämäsi parhaat vuodet. Seuraava on herätyssoitto, joka voi nostaa sinut ulos pysähtyneisyydestä tai pitää sinut siellä, missä olet. Päätätkö jäädä? Oletko koskaan tajunnut itsesi sanovan, kun minulla on rahaa jäljellä aloitan, tai heti kun kaikki rauhoittuu, keskityn talouteeni. Tämä on yksi suurimmista taloudellisen ajattelutavan myrkkyistä, ihanteellisen hetken odottaminen, jota käytännössä ei koskaan tule. Warren Buffett rakensi omaisuutensa aloittamalla pienestä sillä, mitä hänellä oli. Hän ei odottanut, kunnes hän tiesi kaiken. Hän toimi, oppi, korjasi ja jatkoi. Taloudellinen viivyttely on naamioitu suunnitteluksi. Luulemme valmistautuvamme, mutta syvällä sisimmässämme vain pelkäämme tekevämme virheitä. Ja tämän ongelmana on, että kun odotat kaiken loksahtelevan paikoilleen, aika kuluu. Ja aika on ainoa voimavara, joka kerran menetettynä ei koskaan palaa. Jotkut ihmiset saattavat jo korjata palkintoja, mutta he keksivät edelleen tekosyitä. Täydellistä skenaariota ei ole olemassa. Täydellistä aikaa ei ole olemassa. Nyt on. Siellä on sinä, sillä mitä sinulla on käsissäsi, ja päätös tehdä asiat toisin. On parempi sijoittaa huonosti $20 tänään ja oppia, kuin olla koskaan sijoittamatta ollenkaan, koska odotit 2000. Selkeys tulee harjoittelusta, ei odottamisesta. Ne, jotka toimivat vähällä, saavat sen, mitä liian kauan odottavat eivät koskaan saavuta, kokemusta. Vaarallisin asia viivyttelyssä on, että siitä tulee malli. Ja kun viivyttelystä tulee tapa, siitä tulee tapa. Alat ajatella, että on normaalia elää reunalla sanomalla, katsotaan sitä ensi kuussa, ja toistain kiertoa yhä uudelleen. Mutta jokainen kuluva kuukausi on menetetty mahdollisuus rikastua. Samaan aikaan toiset etenevät ei siksi, että heillä olisi enemmän,
vaan siksi, että he päättivät aloittaa. Ja jos olet päässyt näin pitkälle, olet luultavasti ymmärtänyt, että sellaisena pysyminen on erittäin kallista. Mutta tämän videon lopussa näet, mikä todella erottaa ne, jotka rakentavat vaurautta niistä, jotka vain haaveilevat siitä. Ja mikä tärkeintä, kuinka ottaa ensimmäinen todellinen askel tänään. Kerro nyt minulle, jatkatko kaiken tämän jälkeen elämääsi autopilotilla vai päätätkö ottaa talouselämäsi hallintaan lopullisesti? Muista, kukaan ei rikastu vahingossa. Jokainen muutos alkaa, kun päätät lopettaa samojen virheiden toistamisen ja alkaa tehdä asioita eri tavalla, vaikka se olisi vähällä, vaikka se olisi nyt. Sinun ei tarvitse tietää kaikkea. Sinun tarvitsee vain ottaa ensimmäinen askel. Koska vaikka monet odottavat täydellistä hetkeä, ne, jotka todella menestyvät, ovat ne, jotka toimivat sen mukaan, miten he voivat. Ja se alkaa päätöksestä. Jatka sellaisena kuin olet tai luo uusi polku alkaen tänään. Taloudellinen vapaus ei tule lahjana. Se on rakennettu tietoisemmilla valinnoilla, johdonmukaisilla asenteilla ja mikä tärkeintä, uudella tavalla ajatella rahaa. Ja nyt sinulla on työkalut sen saavuttamiseen. Kysymys kuuluu, mitä aiot tehdä niille? Ja jos tämä sisältö resonoi sinuun, jaa se jonkun kanssa, joka on samalla matkalla. Se saattaa olla vain rohkaisua, jota he tarvitsevat myös muutosten tekemiseen. Käytä tilaisuutta hyväksesi tilata kanava ja tykätä siitä. Tämä vahvistaa entisestään niiden yhteisöämme, jotka haluavat rakentaa todellista vaurautta. Koska loppujen lopuksi tietäminen ei muuta mitään, tekeminen muuttaa kaiken. Ja ne, jotka toimivat ensin, niittävät ensin.